Uudessa kaupungissa. No, ootko Gianni? Joo, nyt minä joo. Okei, no niin, hauska tavata. Okei, no niin, Hauska hyvä. tavata, joo. Täällä myöskin. Sinä olet ahkera, kun sinä Joo. olet monella kurssilla. Joo. No hei. Joo. Joo, tervetuloa kaikki. Jos me ei olla tuttuja, mä olen Maria Ahola ja mä olen Kimaran omistaja ja myös opettaja ja vähän kaikkea. Ja mä näytän teille nyt, meillä on kaksi ykikirjaa ja meillä on itse asiassa vielä yksi, mutta se on ruotsin yki. Eli se on sama kirja kuin tämä ykänkö vai ykinkö, mutta se on ruotsiksi. Ja me järjestetään tämä kurssi siksi, että meillä on toinenkin ykikirja ja se on tämä Sisunautti ja se ei ole niin tunnettu. Niin me mun ystävän kanssa ajateltiin, että me vähän tehdään tätä kirjaa tunnetuksi. Ja myös monet aina kysyy, että onko mallivastauksia. Sanoit, että ei, koska kaikki puhuvat eri tavalla ja kaikki vastaukset voi olla yhtä hyviä. Mutta me voidaan yhdessä tehdä mallivastauksia tähän. Ja tänään me aloitetaan ja huomenna Raisa jatkaa sitten tästä kirjasta ja ensimmäisestä luvusta. Ei se mitään, jos sinulla ei ole kirjaa, koska mä näytän kaikki, mitä me tehdään. Mutta tässä kirjassa on sama struktuuri kuin on, jos katsotte Ylen ykitehtäviä tai katsotte meidän kaikkia kirjoja, niin näissä kaikissa on sama struktuuri. Eli täällä mäpäs jaan sen tältä näytöltä. Sanokaa, jos ette näe hyvin, niin mä näytän sen täältä. Eli täällä on samat teemat, jotka ovat ehkä vähän eri nimillä ykitestissä. Ja täällä on puhumisen ja kirjoittamisen kaikki tehtävätyypit, task types. Ja me aloitetaan nyt tällä viikolla punaisesta luvusta. Ja tämä kirja, sen rakenne on aina sellainen, struktuurirakenne on aina sellainen, että tässä on ensin lämmittelytehtävät, ne on kirjassa tämän näköiset, mä laitan kohta vähän erinäköisenä ne, ja sitten siellä on dialogeja, joista mä laitan tuohon tämän videon alle, mä laitan linkin, sä voit treenata dialogeja myöskin äänitiedoston kanssa, äänitiedosto MP3 sen kanssa. Eli sinä puhut, hän puhuu, sinä puhut, hän puhuu. Niin saat idean, miten tämän kirjan kanssa voi harjoitella. Ja katsotaan, mitä tehtävätyyppejä me ehditään tänään. Raisa jatkaa sitten huomenna. Joo, mutta nyt me aloitetaan siis. Ensimmäinen luku, ihminen ja lähipiiri. Ja otetaan täältä tämä lämmittelytehtävä. No ehkä me voidaan katsoa tästä, koska se näkyy tästä ihan kivasti. Laitetaan se vähän isommaksi tähän näin. Eli aina kun sä alat treenata suomea, niin on hyvä saada aivot aktiiviseksi, vaihtaa suomen mood päälle ja sitten valmistautua niihin tehtäviin. Myös sitten kun sä menet sinne testiin, niin yritä vähän aktivoida suomen aivoja ennen sitä kielikoetta. Katsotaan, kuinka monta teitä on täällä. Otetaan vaikka Anna-Maria ensin. Anna-Maria, nyt ei tehdä aliasta, vaan tehdään vähän nopeampi versio. Valitse täältä yksi sana ja tee sanasta kysymys Arinille.
Eli valitse yksi sana täältä. Jos ei ole tuttuja sanoja, niin saa kysyä. Nyt meillä ei ole kielikoe, ei ole kielitesti, vaan me treenataan. Niin. Joo, mitä tarkoittaa tehdä kysymyksen? Joo, eli mä laitan tähän ohjeen vielä. Yksi, valitse sana. Ja kaksi, tee kysymys Ariinille. Ja mä näytän. Mä valitsen täältä sanan vaikka. Mä valitsen sana treffit. Ja mä kysyn sinulta, että hei Anna-Maria, oliko sulla viime viikolla treffit kaverin kanssa? Kyllä oli. Okei, joo. Onko sana treffit tuttu? On, on. Joo. Missä te tapasitte? Me mentiin äänimaailmaa rentoutukseen. Äänimaailma Tiedätkö? rentoutukseen. Joo, kuulostaa ihanalta. Oliko se ihanaa? Joo. Oli, oli. Paljon suomen kieltä myöskin. Kyllä, joo. Voit suositella ehkä muille. Ihana. Hyvä. Suosittelen. Joo. Okei, nyt mä kysyn. Joo. Mikä on sun sana? Saitko sinä kutsun jokin hän hat hai Häihin. Häihin. häihin, joo. Joo. Mä Okei. keksin tämän kysymyksen, siis ei Joo. Joo. oikeasti. Ja sana on kutsu. Onko Arin selvä, mikä on kutsu? Saa kysyä myös. Tiedätkö sanan kutsu? Onko sulle tuttu? To invite. Joo, joo. Eli saitko sinä kutsun, did you get invitation to weddings? Saitko sinä kutsun häihin? En sain. Hyvä. En okay, saanut. Joo, hyvä. En saanut. Joo. Hyvä. Sitten Arin, valitse täältä yksi sana ja kysy Doralta. Sorry, I don't think I can do that. But... jos mä autan, jos mä vähän autan, otetaan täältä vaikka joku sana. Tuttava on vähän sama kuin ystävä, friend, tuttava. Niin voisitko kysyä esimerkiksi, mä voin kysyä, että onko sinulla lapsi, onko sinulla mies, onko sinulla isä, niin sä voit kysyä, että onko sinulla like friend. Onko mahdollista kysyä? Dora, onko sinulla... Ja tämä sana. You just can say this word. Tuttava. Tuttava, niin. Onko sinulla tuttava? Joo. And now your question means that, do you have a friend or someone you know? Joo, onko sinulla tuttava? No, mitä? Se on hyvä, kiitos. Keneltäs me kysytään? Joo, oliko se... Nyt mä menin varmaan sekaisin. Ehkä, Gianni, ehkä sä voit vastata.
Joo, mä voin vastata. Mitä oli kysymys, anteeksi? Onko sinulla tuttava? Ei, minulla ei ole. Minä olen yksin. Yksin, joo. Tarkoitatko nyt? Joo. Nyt, joo, kyllä. Nyt, joo. Tällä hetkellä voi sanoa. Joo, joo, Tai, joo. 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 Tällä hetkellä. Joo, se on ihan ok. Onko sinulla tuttava? Voi kysyä nyt. Ei ole. Minä olen yksin tällä hetkellä. No, Gianni kysyy Joo. Marialta. Marjalta. Vietätkö sinä merkkipäivä? Onko tämä vietätkö tai... Hyvä. Joo. Joo. Joo, okei. Okay. Sitten vietätkö sinä merkkipäivä, Maria? Valitettavasti tänä vuonna minä en ole vietänyt merkkipäivät tai merkkipäivää. Joo. Tuleeko myöhemmin merkkipäivä? Joo. Joo. Joo, ehkä syntymäpäivä tai joku. Joo, tosi hyvä. Maria kysyy Tanjalta. Aha, siis pieni hetki. Tania, pidätkö sinä juhla ohjelmasta? No joo, minä tykkään erilaisista ohjelmoista. Ja aina juhlan. Mä pidän ohjelmasta ja juhlista, yleensä juhlista, joo. Joo. No niin, juhlat ovat mukavia. Hyvä, kiitos. Hetkinen, Maria, kysytkö vielä Josefilta? Minä kysyn. Ei kun Tanja, anteeksi, Oh, Tanja, anteeksi, nyt mä joo. sekoitan. Okei. Keneltä kysyn? Josef ei ole vielä saanut kysymystä. Okei. Anteeksi, onko Josef se mies vai nainen? Joo. Mies, Mies, okei. mies. Okei, okay, anteeksi. No, Josef, mitä sinä tykkäät pukeutua enemmän? Housut, miten se, normaali housut vai farkut? Minä tykkään normaali housui. Ihana, kiitos. Tavallisista. Joo, tavallisista housuista. Tavalliset housut on hyvä. Joo, hyvä. Josef, haluatko kysyä vielä joltakin nyt? Onko Dora sukulaisesi? Joo, kyllä. Minulla on kolmihenkinen perhe. Mä vähän vaihdan tätä, onko Dora sinulla sukulaisia? Niin silloin sun vastaus on, että joo, mulla on kolmihenkinen perhe. Joo, se on hyvä. Onko sulla sukulaisia? Joo, mulla on kolmihenkinen perhe. Tämä hyvä. Saatteko idean? Tässä on yksi esimerkki, miten voit treenata sanoja. Jos sulla on joku kaveri, voit tehdä kysymyksiä ja yrittää muistaa sanoja, jos ne ovat uusia. Eli nämä sanat ja
warming up lämmittelytehtävä on kirjan alussa aina siksi, että orientoit tehtäviin. No sitten tänään me ei oteta dialogeja, mutta me otetaan, jos sulla on kirja, niin sivu 13, mutta jos ei ole kirjaa, ei haittaa, ei se mitään. Mulla on täällä tämä sama dokumentti vähän eri muodossa. Ja nämä reagointitehtävät ovat ykitestissä tosi, tai kielitestissä yleensä tosi nopeita. Sulla on aikaa katsoa tehtävä ehkä 10 sekuntia, ja sitten niitä tulee 1, 2, 3, 4, 5, 6, joskus 7. Tulee aika nopeasti, eli sinun täytyy tutustua tehtävään ja sitten sinun täytyy puhua vähän aikaa. Otetaan täältä ensimmäinen. Eli tässä on puhumisen aika. Mä voin ottaa täältä myös vähän kellosta aikaa. Sä voit myös itse kotona treenata samantyyppisillä tehtävillä niin, että katsot kellosta esimerkiksi 30 minuuttia. Otetaan sieltä ensin. Haluatko Anna-Maria olla ensimmäinen? Joo. Joo. Nyt tutustu, tämä on tilanne 1. Tutustu tilanteeseen 1. Ja tämä ei ole mukava tilanne. Kukaan ei tykkää, että joku katsoo sinun puhelimesta sinun viestejä. Nyt sun joku ystävä tai ehkä puoliso on lukenut viestit, niin sun täytyy reagoida tähän. Onko ok? Mm-hmm. Joo. No sitten me aloitetaan ja mä laitan kellon päälle. Saat, nyt kun me treenataan ensimmäistä päivää näitä, niin saat 30 sekuntia. Se on vähän helpompi kuin vähän enemmän aikaa. Okay. Eli aloita puhuminen nyt, ole hyvä. Hei, mä näin, että sinä luin minun viestini puhelimessa. Se ei tuntu todella mukavasta ja se eikä ole kohtelias. Ja haluaisin, että sinä ei lue mun viestit tulevaisuudessa. Kiitos. Kiitos. Just sopivasti 30 minuuttia, eli se oli ihan, joo. En halua, että sä luet niitä tulevaisuudessa tai sellainen sana kuin jatkossa. Tämä tarkoittaa samaa, tulevaisuudessa tai jatkossa. Hyvä esimerkki. Kiitos. Kiitos. Kiitos, Anna-Maria. No sitten Dora. Haluatko, joo. Haluatko olla seuraava? Ja nyt katso, tutustu tähän tehtävään. Sä olet tosi vihainen sun kaverille. Oma idea, mitä hän on tehnyt. Ja nyt sun täytyy kertoa, miksi sä olet vihainen. Tämä voi olla vaikea, ainakin minulle olisi joo, tosi vaikea. Vaikea tilanne, koska en oli iki elämässä vihainen. Joo, sama juttu. Kävelille. Mutta se on hyvä, että tämä tulee just sulle, koska testissä voi olla tämän tyyppinen. Joo. Okei. Oletko valmis? Joo, ehkä, mutta en tiedä, ehkä tilanne sopii vai ei, mutta tämä on ensimmäinen ajatus tuli minun mieleen. No niin, kokeillaan. Nyt me treenataan, ei tarvitse stressata. Ei ole vielä vakavaa. Aloita puhuminen nyt, ole hyvä. Hei Maria, tiesitkö, että tänään
meidän pomo on tosi vihainen ja olen myös vihainen sinulle, koska olemme tiimi, mutta sinä teit ylitöitä, mutta ylitöitä ole kielletty meidän firmassa, mutta kiitos. Minä olen sinun päällikkö, että hyvä idea. Sinä teet ylitöitä ja tämä voisi sopia hyvin minulle. Joo, teet ylitöitä, mutta se on kielletty meidän firmassa ja mä olen sun pomo ja mä olen vastuussa sun työstä. Hyvä, hieno. Joo. Ja tällä tavalla just sä voit löytää jonkun version, mikä sopii. Minusta sopii hyvin. Tiesitkö, että tänään meidän pomo oli tosi vihainen ja olen myös... Joo, okei, selvä. Hyvä, kiitos. No sit katsotaan, mitä meillä on täällä seuraavana. Tämä tulisi Ziani sinulle. Mitäs sanot? Joo. Joo. Mitä siellä on? Eräs tuttavasti soittaa sinulle joka päivä ja haluaa tavata, mutta sinä... Mm. Joo. Jostain syystä tavata, sinä et halua tavata. Ja... Eräs tuttavasti tarkoittaa ex-mies. Ei. Se voi olla some person you know. Joku ihminen, jonka sinä tiedät. Joo. Se ei ole informaatiota, onko hän nainen vai mies. Voi olla, että tunnet vähän, on ehkä sellainen hei hei tuttu, hyvän päivän tuttu. Joo. Mä voin aloita. Okei, aloitetaan. Aloita, ole hyvä. Okei, moi. Mitä tapahtuu? Miksi sinä soitat joka päivä tosi paljon? Mitä ongelmaa sinulla on? Vain kerro, ei tarvitse soittaa koko päivä, koska minä olen toista ja minä en voi puhua. Siten, jos on jotakin tärkeää, voi lähetä viestiä, ei tarvitse soita minulle. Ja sitten, en tukaa, jos sinä vain... Joo. Kiitos. Kiitos. Joo. Laita Kiitos. Vain viesti. Mä en voi vastata. Vaikka päivisin. Joo. Sä sanoit paljon enemmän, mutta en ehtinyt kirjoittaa. Kiitos. Joo. Hyvä. Hyvä. Kiitos. Kiitos, Ziani. Ja sit mulla olisi täällä Maria seuraavana. Ja... No tääkin voi olla vähän vaikea tilanne. Sun ystävä on tosi mustasukkainen. Tiedätkö, mikä on mustasukkainen? Ei. Mustasukkainen. Olisiko se jealous? Joo. Ymmärrän. Tai, joo. Et haluaa kontrolloida hänen tyttöystävää. Joo. Ja sitten sun mielestä se on vähän ei. Ei tarvi olla. Ja sitten sun mielestä se voi olla negatiivinen vaikutus, kun hän on niin mustasukkainen. Niin mitä sä puhut sun ystävälle? Hän on siis mies. Hän on mies. Sinun ystävä ja mies. Ja hän on tosi mustasukkainen hänen tyttöystävästä. Sä haluat vähän ohjata häntä tai auttaa häntä. Joo, minä uudetan. Kokeillaan. Okei. Aloita, ole hyvä. Moi, miten kuuluu? Anteeksi, mutta eilen, kun me tapasimme kahvilassa sinun tytöystävä, tarkistasi sinun puhelin. Minusta se ei ole normaali ja ehkä
Voisitko mennä... Kiitos. Ja, anteeksi. Voisitko mennä psykologille? Psykologin, joo. Hänen kanssa, joo. Hänen kanssa. Joo. Joo, eli nyt on näin päin, että tyttöystävä tarkisti, vai oliko niin, että sun ystävä tarkisti tyttöystävän puhelimen? Kummin päin? Kuka? Tyttö ystävä tarkisti miehen puhelimen. Okei, okei, joo. Sitten, tämä on tosi hyvä muuten, mutta tässä on, ystävä on mustasukkainen tyttöystävästä, niin sen pitäisi olla toisinpäin. Eli tässä pitäisi olla, että joo, ei mitään, se on myös hyvä, koska tämä on tosi tärkeää, että se menee oikein päin. Eli sä tarkistit, no nyt mä kirjoitan huonosti, sun tyttöystävän puhelimen näin päin. Pikku hetki. Onko nyt hyvä? Joo. Mutta sitten kaikki muu on hyvä. Joo. Ja hei, tässä myös se on numero yksi tärkeää on, että puhutte jotakin ja tämä on oikeastaan aika pieni, tai no on, okei, siinä on tärkeää, että tämä lukee tarkasti tämän ohjeen, mutta tässä on paljon hyviä elementtejä tässä puheessa, että siinä oli vain yksi asia, täytyy vaihtaa toisinpäin, niin sitten se toimii. Hienosti. Kiitos. Tanja, sulle tulee seuraava. Ja nyt sä olet tehnyt jotakin ei hyvin. Ja onko selvä, mitä tarkoittaa hävettää? Hävettää, se on joku shame. Joo, kyllä. Joo, sinua hävettää. Aa, voi ei, mitä minä tein? Okei, on vähän vaikea. Mulle on aina vaikea keskeä, mitä se voi olla. Se on aina, ajattelen Joo. paljon. Joo. Joo, ja se on myös sellainen asia, jota voi vähän, se on tai normaalisti se on aina ensin vaikeaa, mutta sitten kun tekee samantyyppisiä tehtäviä, niin sitten tulee jo vähän rutiini siihen. Eli se, sitä voi opettaa itselleen myös. Joo. Voit ihan vähän miettiä ja sano sitten, kun voit. No, no okei, okay, mä aloitan ehkä sitten, se joten tulee. Jotain tulee, kokeillaan. Okei, okay, hyvä. Aloita, ole hyvä. Hei Anna, minä otin sun puhelin ja halusin antaa se sulle, koska se soitti, mutta sitten minä pelkäsin, että mulla ei ole aikaa, koska olit kaukana ja minä vastasin, täällä oli sun mies ja hän halusi puhua sinun kanssa, anteeksi, se oli vähän outoa ja mä sanoin hänelle, että sinä soitat hänelle takaisin. Kiitos. Joo, siitä tuli tosi monimutkainen tarina. Joo. Eli minä otin sun puhelimen ja halusin antaa sen sulle, koska sä soitit. Ja sitten mä pelkäsin, että ei ole aikaa, koska siellä oli sun mies. Ja mikä se viimeinen oli? Ja... Anteeksi, että tein niin ja halusin, että hän sanoi, että odottaa, että sinä soitat takaisin. Että sä soitat myöhemmin takaisin. Tai että halusin sanoa, että mä en saa ihan kiinni tästä tilanteesta. Eli mä otin sun puhelimen ja halusin antaa sen sulle, koska sä soitit, mutta sitten pelkäsin, että ei ole aikaa. Anteeksi, haluaisin, että sä soitat mulle takaisin. Menikö oikein? Onko?
onko sama, mitä sä ajattelit, että sinä soitat minulle takaisin? Ei, se, mulla oli vähän toinen idea, että minä vastasin, mulla oli Annan puhelimen lähellä mun vieressä, ja minä halusin antaa se Annalle, mutta hän oli kaukana ja mä pelkäsin, että ei ole aikaa, koska juoksen hänelle, sitten puhelin ei soi, sitten minä vastasin. Koska se soi, mutta sitten pelkäsin, että ei ole aikaa. Ja ehkä sitten tuossa voisi sanoa, että ja siellä oli sun mies, ja anteeksi, että tein niin. Joo, okei. No ehkä toi riittää tähän. Sitten mä ymmärrän, mitä sä tarkoitat. Eli joo, eli sä olit nopea ja reagoit ja vastasit siihen puheen. Joo, okei. No niin, se käy. Hyvä, kiitos. Se kuulosti tosi kompleksiselta, mutta sitten se oli oikeasti ihan hyvä tilanne. Josef, nyt sun oven takana, tai itse asiassa sun naapurin oven takana on joku. Joo. Sä näet, mutta naapuri ei ole kotona. Ja sitten kun sä tapaat sun naapurin ehkä huomenna, niin sun pitää kertoa, miltä tämä ihminen, joka oli oven takana, ehkä hän koputti. Minkä näköinen hän oli? Joo. Valmis. Joo. Joo. Okei, aloita, ole hyvä. Joo, eilen joku seisoi sinun ovin edessä. Hän on pitkä ja hänellä on vaalien punainen hiukset. Ja hän odottoi 10 minuuttia sitten. Kiitos. Tuli pois. Joo, kiitos. Hän odotti 10 minuuttia. Ja sitten hän meni pois. Joo, se oli hyvä. Eli tämä on tärkeää, koska tässä pyydetään, minkä näköinen se on. Niin sä kerroit pitkä ja hänellä oli vaaleanpunaiset hiukset tai tukka. Voi olla vaaleanpunainen tukka tai vaaleanpunaiset hiukset. Ja sitten sä kerrot vielä vähän lisää informaatiota. Hän odotti 10 minuuttia. No niin, hyvä. Saatteko idean, millainen tämä reagointitehtävä on? Kyllä. Joo. Näitä on helppo harjoitella itse ja kaikissa teemoissa on samanlaisia. Nyt kun meillä on monta opiskelijaa, niin me ei voida ottaa sarjoja per henkilö, mutta sä voit itse tehdä niin, että vähän pakotat itsesi tekemään sillä tavalla, että yksi tilanne 30 sekuntia, katsot tilanteen toisen tilanteen ja sitten taas ehkä 30 sekuntia, ehkä vielä 1, 2, 3, 4. Niin silloin sä saat vähän ideaa siitä, miten se menee sitten kielitestissä myös. Nyt meillä on vielä vähän aikaa. Jos teillä on energiaa, niin me voitaisiin ottaa kertomisen tehtävä tänään. Ja jos sinulla on kirja, se on sivulla 14, mutta jos ei ole, niin mä jätän sen tähän auki. Ja voit katsoa täältä. Täällä on nyt 3 varianttia, mutta kielitestissä normaalisti on vain 1. Mutta nyt kun taas tämä on erilainen tilanne, täällä on monta henkilöä, niin sä voit valita tästä yhden
A:n tai B:n tai C:n. Ja kielitestissä, jos menette ykiin, niin tämä on tehtävä numero 1. Eli tämä on vähän sellainen lämmittelytyyppinen tehtävä. Ja aikaa tämän tehtävän tekemiseen on 1,5 minuuttia. Sä saat valmistautua ehkä 1 minuutti. Voit kirjoittaa esimerkiksi paperille vähän ideoita, mistä sä haluat puhua. Ja se paperi täytyy jättää sinne testipaikalle, mutta siihen vihkoon tai sitten paperille voi vähän kirjoittaa ideoita. Ja sitten on aikaa. Katsotaan, saanko mä tuonne? Joo, tuonne. Niin 1,5 minuuttia aikaa puhua. Ja nyt me voidaan tehdä niin monta kuin ehditään. Tässä on noin 20 minuuttia aikaa, niin kuka vaan tuntee, että voi kertoa 1,5 minuuttia yhdestä näistä teemasta, voit sanoa. Ja tämä on tehtävä. Tämän voi tehdä helposti tai sitten voi nostaa tasoa, jos joku teistä tarvitsee B2-tason. Niin nämä tehtävät sä voit tehdä helposti ja vaikeammin. Eli se riippuu siitä, miten, millaisia sanoja sinä käytät ja vähän ehkä tyylikin voi olla erilainen ja sä voit nostaa tasoa tai sitten sä voit puhua helposti. On monta tapaa, eli siksi ei voi antaa mallivastausta, koska monenlaiset, se skaala on tosi iso, monenlaiset vastaukset voi olla tosi hyviä. No niin. Sitten kerro mulle, jos sulla on semmoinen olo, että voit aloittaa. Minä voin. Joo, ole hyvä. No, mä haluaisin hyvästä lahjasta. Okei, joo, eli tämä B. Mä laitan sulle ajan ja mä vähän yritän seurata tätä samaan aikaan. Mä yritän ehtiä kirjoittaa myös, mutta katsotaan. Aloita puhuminen nyt, ole hyvä. Mä haluan puhua lahjasta ja ajattelen, että lahjat ovat ihana juttu elämässä, koska on aina, minä tykkään aina antaa paljon lahjoja mun sukulaisille, mun työkaverille ja mun pomolle, mun ystäville. Olen lastenhoitaja ja perheessä on 3 lasta ja mä tykkään antaa lahjat lapsille, koska ne aina ovat niin iloisia. Se tuntuu niin ihana mulle. Mun mielestä paras lahja ei ole aina kallis, mutta se on aina pitäisi olla niin, että tuo ihminen haluaa saada sen lahjan. Sulla on vielä aika. Joo. Aina kun valitsen joku lahjan, mä yritän ajatella ihmiseltä, kenelle minä annan sen lahja. Ja yritän ymmärtää, onko se sopii, onko hän iloinen, jos saa tuo vai toinen lahja. Ja itse minä en tykkää saada paljon lahjoja, mutta kiitos. Oli vaikea. Ei ollut vaikea. Yritän ajatella häntä, kenelle mä annan sen. Ja sitten sä sanoit vielä, että itse mä en tykkää saada lahjoja. Kerro vielä miksi. Ehkä mä tarkoitan enemmän, että mä tykkään enemmän antaa lahja kuin, okay. Kuin saada. Se oli vähän väärin. Okei,
Mä kirjoitan senkin, koska se on hyvä. Antaa kuin saada lahjoja. Joo. Ihan kaikkea en ehtinyt kirjoittaa, mutta ehkä pääasiat kuitenkin. Kiitos, se oli hieno esimerkki. Kiitos. Saadaanko me toinen esimerkki vielä? Parhaat juhlat, jossa olen ollut. Hienoa, hyvä. Aloita puhuminen nyt, ole hyvä. Joo. Minun parhaat juhlat olivat syntymäpäiväni, ja koska minun ystäväni järjestää minulle, ja hän kutsui suurin osa ystävästäni ja perheeni tuli juhliin. Ja meillä oli hauskaa ja söimme hyvää ruokaa ja tanssimme koko ajan. Ja yleensä kun minä juhlin, minä kutsun ystäväni ja perheeni ja se on tosi hyvä, kun minä näen kaikki onnellisina. Joo. Vähän vielä. Nyt olisi aika loppunut, mutta sulla oli vielä about 10 sekuntia aikaa siinä, niin mitäs sä vielä voisit, ehkä yksi lause, mitä sä vielä voisit lisätä? Mitä siellä tapahtui ja mitkä? Joo. Voisitko sä kertoa jotakin, nyt kun sä asut Suomessa, niin voisit sä kertoa jonkun semmoisen asian, jossa sä vähän vertaat sun vanhan kotimaan ja Suomen juhlia? Onko ne ihan samanlaisia vai erilaisia? Suomalainen juhla on parempi kuin kotimaassani, koska täällä me järjestämme juhlat me ulkona, ja voimme grillaa ja saunaan. Ja sauna. Okei, joo. Joo. Joku tällainen voi olla hyvä. Muista tämä myös kielitestissä, että se on hyvä, että sä kerrot esimerkkejä sun omasta elämästä, mutta sitten B1-tasolla on hyvä, että sä vähän viet sitä sun vastausta myös yleiselle tasolle, general level tai yhteiskunnan tasolle, niin yritä nostaa vähän siellä joku asia, niin se vähän tekee siitä vahvemman, siitä tulee vahvempi vastaus, niin tämä viimeinen lause on tosi hyvä tässä. Joo, mutta hyvä vastaus, kiitos. Kiitoksia. No sitten vielä meillä on aikaa, ainakin Mä voin puhua yllätyksistä. No niin, hyvä. Yllätyksiä. Aloita puhuminen nyt, ole hyvä. No, puhutaan vähän yllätyksistä. Mä tykkään järjestää yllätyksiä esimerkiksi, jos minä saan joku lahjan mun kaverille tai
mun kaverille, kun ei ole mitään juhlaa tai kaveri ei odottaa saada jonkun lahjan. Mutta mä luulen, että joskus yllätyksiä on, voi olla huono idea myöskin. Esimerkiksi minä ja mun mies, me matkustimme Saksaan ja samana aikana hänen perhe myöskin tuli Saksaan, mutta hänen isä ei sanonut hänen äidin, että me olemme myöskin täällä. Ja sitten se voisi olla, ja se oli yllätys äidille, mutta hän oli niin stressannut ja yllättynyt, että hänen verenpaino nosti ja se oli hyvä ja myöskin huono yllätys. Siis joo, se on tästä hyvästä ja huonosta puolesta yllätyksissä. Mutta joo, jos mä saan esimerkiksi lahjan jonkulta, okei. Okay. Kiitos. Joltakulta, joo. Joltakulta, joo. Joo, sano vaan lause loppuun. Jos saan jonkun lahjan joltakulta kaverilta, se on aina ihana mulle. Mm. Ja se tarkoittaa minulle, että tämä kaveri ajattelee minusta ja hän haluaa tehdä jotain kivaa mulle. No voi sanoa, että hän ajattelee. Ja ehkä haluaa jotain hyvää mulle. Joo, mutta toi riittää. Joo, katsotaas. Sä puhuit myös niin sujuvasti, että mä en ehtinyt ihan kaikkea kirjoittaa, mutta tykkään järjestää yllätyksiä ja tykkään, jos mä saan jonkun lahjan ja jos kaveri ei odota lahjaa, niin on kiva yllättää lahjalla myös. Mutta toi oli hyvä esimerkki, että jos on oikein iso yllätys esimerkiksi tässä, että se on, matka on tosi iso ja on ollut ehkä vähän erilainen idea, millainen matka se on, niin sitten voi olla, että no nyt mä en voikaan rentoutua, vaan mun täytyy organisoida enemmän. Joo. Hyviä ja huonoja puolia. Sulla on hienoja tällaisia fraaseja tai tällaisia idiomaattisia juttuja. Hyviä ja huonoja puolia ja paljon hyviä sanoja. Ne ovat arvokkaita sun vastauksissa. Kiitos. Nyt meillä on ainakin yksi vielä. Kukas vielä haluaa puhua? Haluatko Gianni kokeilla? Joo, kyllä mä voin yrittää. Joo. Mikä? Tämä vaikuttaa ja minä voin valita vielä? Voit valita, joo, joo. Okei, okay, koska tämä mielipide on vähän ei, joo, ei mielipidettä. Joo, ei. Me ei oteta mielipidettä. Okei, okay, sitten. Joo. Sitten minä valitsen parhaat juhlat, joissa olen ollut. Okei, no niin, hyvä. Joo, joo. Ensimmäinen. Hyvä. Aloita, ole hyvä. Okei. Minun parhaat juhlat, tai missä minä olin, oli Turussa salsa party oli. Ja sitten minä tutustuin potilas, ei potilas, sotilas, anteeksi. Sotilas, joo. He olivat Ecuadorista. Ja sitten me tanssimme salsa ja latin
typei tulis typi tanssi. Latinotansseja. Ja sitten latinotansseja, joo. Ja sitten he opettanut minua espanjan kieli. Joo, sitten me puhumme koko ajan siellä. Minä en juo alkoholia, siksi he olivat todella... Kiitos. Saat joo, en muista. Saat sanoa vielä tämän lauseen loppuun. En juo alkoholia ja siksi... You're impressed. I don't know, en tiedä tämä sana. Tosi vaikuttunut. Olin tosi vaikuttunut. Oh, vaikuttunut joku. Joo, okei. Okay. Joo, kuulostaa tosi kivalta. En tiennyt, että Turussa on ollut salsapartit. Joo. Ja tutustuin sotilaisiin, eli heitä oli paljon yksi sotilas, mutta paljon sotilaisiin he olivat. Joo, oli Ecuadorista. Koko ryhmä. Joo, ja sä voit sanoa suomeksi, että me tanssimme latinotansseja. Okay. Hyvä. Joo, kiitos. Kiitos paljon. Kiitos. Hei, meillä on vielä yhdelle aikaa. Haluaako? Voisinko minä kokeilla? Totta kai. Ja. Joo. Siellä, oliks... Mä luulen, että Dora ei ole vielä puhunut myös. Onko Dora ok? Joo, minä kirjoitin vähän jotain, mutta itse asiassa minulla ei ole kokemuksia juhlimaan jotain Suomessa. Niin, joo. Mutta hei, jos Dora, sä haluat vielä puhua, niin otetaan Maria nyt ja sä voit vielä miettiä, että jos sä haluat puhua, niin me voidaan olla pari minuuttia ekstraa. Mutta otetaan Maria nyt ensin. Niin, onko Maria... Joo, kiitos. Mikä aihe? Aihe, parhaat juhlat. Joo, no niin, se on suosittu aihe. Aloita, ole hyvä. Minusta parhainen juhla, jossa olen ollut, se oli minun poikani syntymäpäivä. Me matkustimme Odessassa ja... Poika tuli 5-vuotias ja me kävelimme kaupungissa paljon. Roman pelasi Angry Birds peli ulkona lasten kanssa. Sitten me menimme lasten kahvilaan, missä oli iso ohjelma. Se oli iso juhla minulle, koska minä rakastan minun poikani. Minun mielestä hyvät juhlat, joissa kaikki tuntuvat iloisia ja onnellisia. Esimerkiksi hat tai syntymäpäivä. Suomessa minä pidän paljon itsenäisyyspäivä, koska se on talvella ja se on kaunis kiitos. Juhla. Ja kiitos. Suomessa mä pidän paljon itsenäisyyspäivästä, koska sanoitko, että se on kaunis juhla? Joo, kaunis. Ja se on talvella. Joo. Ja nyt mä tarkistan vielä, että mä kuulin oikein. Eli tuossa oli, mitä peliä Roman pelasi? Angry Birds. En tiedä, mitä on suomeksi. Joo, jos joku tietää, niin kertokaa. Mä en myös tiedä, mutta ei haittaa.
Se oli iso pehmeä lelut, jotka ampuvat. Ahaa, tietääks joku? No, en, joo, Angry Birds, se on suomalainen peli. Okei, joo. No mä tarkistan myöhemmin, No, ei joo. käytetä siihen aikaan. Niin. Joo, ja sitten me menimme lasten kahvilaan, siellä oli paljon ohjelmaa. Ja mielestäni, minun mielestä hyvät juhlat on sellaiset, jossa kaikki ovat, tai joka tekee kaikki iloiseksi ja onnelliseksi. Sekin on hyvä. Joo, häät, synttärit. Selvä. Hienoa, kiitos. Otetaan vielä, anteeksi, kello on jo minuutin yli 7, mutta Dora, jos sä haluat kokeilla vielä, niin otetaan sinun puheenvuoro. Okei, aloitaa nyt. Joo, ole hyvä. Yksi tärkeä juhla Suomessa minun mielestäni on vappu. Vappua vietetään toukokuun ensimmäisenä päivänä sekä edellispäivänä, eli aatona. Se on perinteisesti työväen ja opiskelijoiden juhla. Ja se on myös aikaa juhlia kevään saapumista. Ja se on liputuspäivä. Monet suomalaiset viettävät vappua olemalla ulkona, juomalla simaa ja syömällä tippaleipää ja munkkeja. Jos sää ei ole sateinen, ihmiset menevät puistoon piknikille. Ja esimerkiksi Helsingissä Kaivopuistossa silloin tunnelma oli niin korkea. Musiikkia soi ja aurinko paistoi. On mahdollista nähdä, että katuilla tai torilla Kiitos. on. Kiitos. Joo. Nyt mä haluan kysyä sinulta, onko sun vanhassa kotimaassa vähän samantyyppinen juhla kuin vappu? Ei, asun Kiinassa. Joo. Kiinassa on 1 000 000 erilaista juhlaa. Onko siellä joku sellainen kevään juhla tai... Joo, meillä on, mutta ensimmäinen päivä toukokuuta on vain työväen juhlaa Kiinassa, ei ole opiskelijoiden juhlaa. Okei, joo. Joo, mutta tämä on sellainen, mitä sä voit sanoa, että ei tarvitse tietää. Kielitestit eivät ole informaatiotestejä, vaan se on juuri se, että sä voit kertoa, että itse asiassa Kiinassa me ei juhlita vappua samalla tavalla, ei juhlita opiskelijoita, vaan meillä juhlitaan työväenjuhlaa. Ja siitä sä Joo. voit alkaa kertoa, että se on tosi arvokasta myös se, mitä sä voit kertoa muuta. Eli ei tarvi olla informaatiota, vaan vain puhua. Joo. Hei, hyvä. Kiitos tosi paljon teille, kun tulitte antamaan esimerkki vastauksia tähän kirjaan. Ja nyt huomenna mä kerron Raisalle, että mitä tehtäviä me tehtiin tänään, niin ehkä sitten ykköskappaleesta Raisa ottaa samoja tai eri tehtäviä huomenna, jos joku teistä haluaa tulla mukaan, mutta siellä voi olla eri ihmiset tai samat. Niin. Kiitos paljon ja oikein hyvää, mukavaa viikkoa teille. Kiitos. Kiitoksia. Hyvää Nähdään päivän taas. Jatkoa. Kiitos. Kiitos. Moi moi. Kiitos. Hei hei. Hei hei. Moi moi. Moi moi.